soittamassa tuolla jäähallilla. Mutta meillä on tänään täällä Plan E-niminen bändi vierailemassa. Terve pojat teille. Terve. Olisitteko te halunnut mennä lämpäämään tota Garbage-yhtyettä? Ehkä. Ehkä ei. Mitäs te luulette, että mitä toi Rasmus pärjää siellä? Miksei se pärjäisi? Joo, mutta oli teitä haasteita tässä vähän myöhemmin sitten vielä. Mitäs tykkäätte tämmöistä bändistä kuin Rolling Stones? Aika paska. Ei ole häpeä. Joo, mutta nyt siis nähdään Rolling Stonesin video Love is Strong. Vanhalla ylioppilastalolla. Liput myytiin hetkessä loppuun ja valtava joukko vihaisia ihmisiä jäi ilman tikettiä. Kiivat puhelinsoitot ja sähköpostiviestit saavat järjestäjän harkitsemaan asiaa uudestaan. Ja konsertti on päätetty siirtää Helsingin jäähalliin. Keikkapäämäärä ja lipun hinta pysyvät samana, mutta jo lipun ostaneet joutuvat kuitenkin vaihtamaan tuon lippunsa uuteen. No älkää nyt suutuko, olkaa kärsivällisiä. Onhan tuo niin hyvää musiikkia, että kansi vähän vaivaa nähdäkin. Mutta semmoinen juttu 69 Icesta. Täällä kävi tuo Jussi kertomassa vähän faktoja, nimittäin heidän singlensä Wasting the Dawn ilmestyi eilen. Sehän tietää sitä, että levy on tulossa kohta, pitkä soitto. Saman niminen ilmestyy maaliskuun ensimmäinen päivä. Pojat ovat tekemässä videoa tuolla sinkkubiisille ja tarvitsevat teidän apua. Ne, jos olet gootti, rock and roll, black metal, Nabalm-henkinen kaveri, niin ota yhteyttä seuraavaan numeroon. Miss Malice vastaa numerosta 0405274844 tai katsot se tuosta ruudusta. Soittelet sinne, jos sinusta tuntuu, että saat hyvä esiintymään videoille. Mutta meillä on tänään toinen tuommoinen hieman raskaamman musiikin ystävä, bändin nimeltä Plan E vierana. Tervetuloa Jyrkiin. Kiitos oikein paljon. Te olette myöskin tehneet ja askarelleet videoita. Onko teillä ollut tommosia niin kuin ulkopuolisia apuvoimia näyttelemässä? No siinä oli, tää oli Lahdesta pari tyyppiä, jotka teki tän video. Oliko ne niin kuin teille ihan tuntemattomia aikaisemmin? No sama porukka on tehnyt tuota Tädellisen Impeiltan sarjan video. En mä itse ole koskaan tavannut niitä. Jees, silloin on vähän niin kuin tuntemattomia. Katsotaanpa tuosta Nartsalta nyt, miltä ne näyttää, eli Shapeshift. We'll be right back.
sen verran oli pimeää videoa ja nopeita leikkauksia, ettei Lahden poikia kerännyt huomata, mutta siellä kai niitä näkyy vai mitä. Teidän uusi levy, eli tämä, mikä on tässä mun kädessä, Plan E. Mikäs tän nimi muuten oikeastaan? Songs for a Rainy Day on ilmestynyt lokakuussa, eikö näin oo? Näin on. Moneskos julkaisu se on Plan E-nimiseltä bändiltä? No ensimmäinen täyspitkäs. Niitä lyhyempiä on muutama. Ensimmäinen semmonen ikään kuin vähän harkitumpi. Tää on julkaistu Solar Disc-levymerkille, joka on sun oma levymerkki. Onko helppoa vai vaikeeta pitää omaa levymerkkiä yllä? No se pitäminen tietenkin on helppoa. On niin. Se ihan järjetön homma. Siis kaikkea tehdä sitä promo ynnä muuta puuhaa. Teidän bändillä on hyvin erikoinen kokoonpano. Teillä on jossain vaiheessa ollut kaksi bassoa. Toinen on särbasso ja toinen ei-särbasso. Sitten rummut ja analogisyntikoita. Sitten tietysti tarkoittaa sitä, että on vähän erilainen soundikin sitten erilaista kuin tavanomainen heavy bändi. Onko tää ihan just haettukin, että otetaan eri soittimet, niin saadaan erilaista musaa? Ei sitä sillä haettu, että se on vaan tullut. Ollaan jammattu kahdestaan. Joskus jotakin. Meillä on ollut ihan järjetön kasa kaikkia bändejä ja brokiksia, niin joskus treenattiin jotakin rumpubassujuttuja. Sitten se tuo säröisoundi löytyi silloin. Mm. Siinä on tietysti vähän huonoja puolia se, että sä itse soitat bassoa ja laulat. Ja teillä ei tällä hetkellä ole sitä toista basista, ja ne ei sitten pääse keikoilla, kun ei pysty hoitamaan niin kuin kumpaakin suoritusta yhtäaikaisesti. Niin, nyt ei taas pääse keikoilla, mutta ei päässyt aikaisemmin. Teidän kotisivu lukee, että ei ole tarkoitus etsiä uutta basistia. Tarkoittaako sitä, että Plan Eillä ei ole haluakaan lähteä tällä hetkellä keikkailemaan? No ei. Mulla on varmaan ihan palaamita vielä. Ei, ehkä tällä vuosituhannella. Siis nämä miehet ei missään tapauksessa ole mitään flegmaattisia kavereja, koska heillä on tämä pääbändikin, nimittäin Impaled Nazarene, jossa sitten ainakin keikkailua tapahtuu. Onko tämä teille tämä Plan E semmoinen niin kuin Plan B, eli toinen suunnitelma tehdä vähän musiikkia? Sellainen terapiabändi, missä voi niin kuin toteuttaa perversit ideat, mitä sitten Impaledissa voit toteuttaa? No, käytännössä kyllä. Eli teille on siis, ei ole tarkoitus lähteä Plan Ein kanssa koskaan sen suuremmille keikoille? No jos sanotaan koskaan, tai ainakaan nyt. Että se on, silloin pitää pääbändiltä vapaa-aikaa, niin se pannaan sitten tähän. Miten semmoinen juttu, kun tämä teidän ensimmäinen pitkä soitto nyt sitten julkaistaan ensi kuussa USA:ssa? Onko nyt kuitenkin, että toivotte, että se lähtisi menestyä, ettei vaan tarvitse sitten lähteä tuolta Oulusta raahautua mihinkään keikoille? Mä asun kyllä Helsingissä tällä hetkellä. Olisi kyllä mukavassa myös. Toivoa sopii. Jos tulee tiukka paikka, Impaled lähtee potkimaan, taikka Plan E lähtee potkimaan oikein kunnolla. Mikä on teidän valinta? Kumpi lähtee kumpaan vai menettekö saman bändin? Ja varmaan samassa liikutaan, mutta että se on jo aikoja sitten päätetty, että tämä Impaled on ehdottomasti se pääjuttu. Ja sitten tätä Planita tehdään aina, kun aikaan liittyy. Aikaan riittyy. Onko tämä Oulussa hirveän yleistä? Te olette kans niinku alun perin Oulusta ja Oulussa on hirveästi heavy-bändejä. Se, että niinku jengi vaihtuu vähän bändistä, on niinku tämmösiä sisar-bändejä ja vähän sotketaan poppoita. Onko se semmoista? Samat ei siellä kovin hirveästi sitä heavy-miestä ole. Niin. Samat naamat jauhaa vaan eri bändeissä. Niin, joka tyypillä on sitten 2 tai 3 bändiä vähintään. Onko teillä tarkoitus tehdä yhteistyötä esimerkiksi Sentencedin kanssa? Taikka puhutaan nyt sitten vaikka Impaled Nazarenesta tai Plan Eistä, mutta teillä ne on niinku soittajina. Ei. Ei varmaan. Ei. Mutta ilmeisesti kuitenkin bändikämpät on hyvin pitkälle siellä niinku samoissa mestoissa, että siellä niinku tutustuu ja olisi niinku mahdollista tehdä yhteistyötäkin. No, on ne. Onko se huomaa, että esimerkiksi me jaetaan tällä hetkellä treenikämpää terveiden käsiä ja sitten Luttisen Mikan velipojan Kimmon legendabändin kanssa. Periaatteessa ne kaikki tyypit kiertää. Ja niin terveet kädet keulahahmo on tällä hetkellä USA:ssa on siis soittanut sitä pehmeitä bassoa teidänkin bändissä joskus. Eikö ei näin? Se keulahahmo ihan ollut. Se on heidän basisti. Mm. No, se on Amerikassa. Joka tapauksessa on Amerikassa ja nyt on keulahahmo, kun tässä nostettiin sitten terveet kädet. Sinä olet sitten, mikä hänen nimensä olikaan, julistetaan nyt USA asti. Olet tällä hetkellä keulahahmo siinä bändissä. Kiitoksia, kun saatiin Plan E tänne haastatteluun. Teillä on omaperäistä musiikkia. Ei muuta kuin kaikki etsimään tämän näköistä levyä levykauppaa, niin saatte kuunnella vähän erilaisella soittimella varustettua heavyä. Me lähdetään nyt mainoskatkolle ja mainoskatkon jälkeen on legendaariset Fax-osuudet. Mm-hmm.